jos joku ei ollut eilen paikalla, niin mun nimi on Jonna Alava. Olen tohtorikoulutettavana Helsingin yliopistossa, mutta myös tutkijana täällä Sotataidon laitoksen Venäjän ryhmässä. Ja teen väitöskirjaa sotilaallis-isänmaallisesta kasvatuksesta. Ja tämä sota muutti vähän mun väitöskirjaa aika paljonkin, että minulla oli tarkoitus lähteä Venäjälle haastattelemaan sotilaallis-isänmaallisen järjestön nuoria, mutta sinne ei nyt enää mennä. Ja rupesin heti miettimään sodan alkamisen jälkeen, että mitäs sitten. Ja hyvin nopeasti alkoi niin kuin mediassa näkymään, että tämmöinen niin kuin hyvin militarista sisältöä alkoi tulla kouluihin. Ja tavallaan semmoinen entinen jako patriottisen kasvatuksen ja sotilaallispatriottisen tai isänmaallisen kasvatuksen välillä vähän rupesi niin kuin häviämään. Ja kouluissa alkoi, Venäjän kaikissa peruskouluissa, niin syyskuun alusta kansallishymni ja lipunnosto tapahtui joka maanantai, 7:30 aikaan. Ja se jatkuu sitten, päivä jatkuu tämmöisellä uudella propagandatunnilla puhetta tärkeästä. Ja siinä on käyty niin kuin Venäjän näkökulmasta hyvin paljon tämän erikoisoperaation syitä sitten läpi ja selitetty lapsille. Lisäksi jokaisen kouluun on tulossa tämmöiset savetniki, eli neuvonantajat. He ovat niin kuin yhtenäisen Venäjän projekti, jotka on kaikki koulutettu Krimillä. Ja heidän tämmöinen virallinen tarkoitus on kouluissa pitää tavallaan huolta vähän lapsista ja puhua heidän kanssa mahdollisista mielenosoituksiin osallistumisesta, mutta myös olla vähän kartalla siitä, että mitä lapset tekee koulupäivän jälkeen. Ja heidän tarkoituksena on myös tukea opettajia. Ja oikeastaan he tekevät tosi poliittista työtä ja muun muassa valvovat näitä puhetta tärkeästä tunnit sujuvat niin kuin pitää. Lisäksi sodan alkamisen jälkeen tämmöiset nuorisojärjestöt, jotka on ehkä ennen ollut semmoisia valtion ja tämmöisen itsenäisen kansalaisjärjestön sekoituksia, niin ihan avoimesti rupesivat tekemään työtä yhtenäisen Venäjän puolesta. Ja sosiaalisessa mediassa ja muuta niin näkyy paljon esimerkkejä tästä. Lisäksi kaikki nämä patriottiset järjestöt oli heti, että Saputin seisovat niin kuin presidentin takana. Tämä oli niin kuin ero entiseen. Venäjällä on nyt perustettu tämmöinen uusi lasten ja nuorten järjestö Ensimmäisten liike, jonka tarkoitus on yhdistää ja saada ottaa mukaansa kaikki 18 miljoonaa alaikäistä nuorta. Hyvin samantapainen liike kuin ehkä Pioneerit ja Komsomol oli, ja käyttävät myös, nyt on esimerkiksi tulossa kaikille nämä tämmöiset pioneerimäiset pinssit koulupukuihin. Ja myös tämmöiset aikaisemmitkin valtavat nuorisojärjestöt, kuten Jun-armia, hyvin sotilaallinen liike, ja sitten tämmöinen pikkusen patrioottisempi, ei niin sotilaallinen Rosmaladjos, niin ovat nyt menossa tämän uuden järjestön alle. Et hyvin semmoinen sotilaallisuus ja perinteinen patriotismi on sekoittunut. Ja sotilaskoulutus palaa oppiaineeksi kouluihin 2023. Eilen oli tästä jotain puhetta ja se on ollut Neuvostoliitossa. Ja olikohan nyt 90-luvulla sitten loppu ja nyt tulee uudestaan, että sen laajuus on 140 tuntia yläkoululaisille. Niin kuin Jussi eilen sanoi, niin purkavat ja kokoavat kalasnikoveja ja harjoittelevat kaiken näköistä. Ja kouluissa on toteutettu tosi paljon sotaa tukevia kampanjoita, niin kuin näkyy tässä kuvassa. Että näitä vähän häiritseviä kuvia on ollut tosi paljon sosiaalisessa mediassa. Että lapsia pakotetaan chat-muodostelmiin ja lisäksi mielenosoituksiin tai tämmöisiin niin kuin tukeviin miitinkeihin Putinin puolesta on lapsia pakotettu. Samoin kirjoitetaan postikortteja sotilaille ja samoin ihan tehdään kässän tunnilla jotain jalkarättejä ja kerätään rahaa kouluissa myös vanhemmilta niin kuin sotilaita tukemaan. Sota näkyy Venäjän kouluissa. Opettajia, vanhempia ja oppilaita on tosi paljon painostettu ja erotettu just tämän uuden
rikoslain perusteella armeijan halventamisesta. Ja siihen ei ole ihan hirveästi tarvittu. Että jos oppilas on huutanut Slava Ukraina koulussa, niin siitä on tullut aika koviakin seurauksia. Samoin jos opettajat on vaikka kieltäytyneet pitämästä näitä uusia puhetta tärkeästä tunteja, niin siitä on saattanut tulla potkut ja ne ei ole ihan lainmukaisia. Ja jonkun verran opettajat sitten vieneet näitä asioita oikeuteen ja toiset on voittanut ja toiset ei. Ja moni on lähtenyt vapaaehtoisesti tai heitä on painostettu hiljaa eroamaan. Myös Wagner on kertonut toiminnastaan koulussa. Ja tässä on vielä tämmöinen patriottisen kasvatuksen budjetti. Aikamoinen. Mutta mitä mä teen tässä omassa tutkimuksessa, mä oon enemmän lähtenyt katsomaan näitä patriottisten tuntien sisältöä, joka on hyvin tämmöistä jopa fasistista. Et siellä puhutaan, että miten venäläisillä on semmoinen erityinen geeni verrattuna länsimaista, he kestävät pidempään tämmöistä niin kuin sotatilannetta ja jaksavat taistella. Ja siellä toistuu tavallaan kaikki nämä samat narratiivit, mitä Putinin tämmöisessä ulkopolitiikassa, että ukrainalaiset on neonatseja ja he auttavat vain Donbass on Venäjää ja siellä on venäläisiä, joita pitää nyt niinku pelastaa. Ja nämä patrioottiset tunnit kaikista näistä uusista aloitteista niin ovat eniten herättäneet niinku närää ja niitä vastaan on sit yritetty jonkinlaista tämmöistä vastarintaa tehty ja siihen mä oon niinku tarttunut, että tavallaan katsonut sitä sisältöä, mikä on se hegemoninen diskurssi ja mitä syötetään lapsille ja sitten toisaalta, että minkälaisia niinku vastarinnan tapoja on syntynyt. Ja mikä tämän kaiken tarkoitus sitten on, ja mä oon ruvennut miettimään patriottista kasvatusta enemmän systeeminä, kaiken kattavana systeeminä kuin pelkkänä niin kuin tämmöisenä koulutus- ja kasvatusprojektina. Niin se tarkoitus on just tämmöinen rituaalinen koheesio. Ei ole niin kuin, kaikki varmaan tietää, että ihminen ei niin kuin, välttämättä seiso sen ideologian takana, mutta tärkeää on saada ihmiset osallistumaan näihin Putinin juhliin ja kaikennäköisiin rituaaleihin. Ja siihen on myös sanottu syyksi se, että Venäjällä ei oikein tarpeeksi enää semmoista työntekijöitä tarvitaan töissä, että sieltä ei saada irrotettua tarpeeksi väkeä näihin bussilasteita. Että tavallaan lapset ja nuoret on sitten aika helppo ja halpa resurssi. Ja tähän ritualismiin kuuluu passiivinen tuki Putinille ja Ukrainan operaatioille. Eilen puhuttiin paljon, että Venäjän kanssa on tosi passiivista ja apaattista ja sitä käytetään nyt tässä hyväksi. Ja ehkä tässä on myös se, että koko ajan ollaan vähän siinä rajalla, että mitä yksilö sit sietää, mutta nämä ei toisaalta kestä välttämättä kauhean kauan. Että no, tuu tänään tunniksi tänne vaikka kerran viikossa, niin jotenkin tasapainotellaan siinä, että ei ihan liikaa sidota, mutta kuitenkin saadaan mukaan. Ja näissä patrioottisissa tunneissa puhutaan tosi paljon mobilisaation hyväksymisestä ja uhrivalmiudesta. Just eilen luin, että siis tokaluokkalaisille opettaja on sanonut, että ei teidän tarvitse niinku surra sitä, että teidän isät on nyt mobilisoitu, että heistä tulee sankareita. Tämä tuntuu olevan monella opettajalla. Alueellista vaihtuvuutta on tosi paljon ja se riippuu tosi paljon, miten opettaja on itse niinku patriottinen, mikä on hänen semmoinen ammatillinen identiteetti. Mutta kummastakin niin reunasta löytyy tosi paljon esimerkkejä. Ei oikein tästä materiaalista kuitenkaan laadullisen analyysin tai ehkä minkään analyysin kautta selviä, mikä se tuki sitten on. Mutta opettajat on ihan avainasemassa tässä uudessa systeemissä kansankynttilöinä siinä, että valtio saa vietyä viestinsä tulevalle sukupolvelle. Ja myöskin tämmöinen kuolonuhria alkaa tulla enemmän ja enemmän, niin tämmöinen patriottinen kasvatus ja narratiivi niin tarjoaa sen kehyksen, virallisen kehyksen, minkä niin kuin kertomusten mukaan ainakin virallisesti pitää sitten surra sukulaisia. Ja tämmöistä sodan muistokulttuuria pidetään yllä ja hirveästi näissä tarinoissa verrataan, että tilanne on sama kuin toisessa maailmansodassa. Ja puhutaan semmoista vähän niin kuin sotien sekoittamisesta. Että lapsille kerrotaan, että just
nyt on sama tilanne kuin silloin ja tehdään vertauksia eri sotien välillä. Kontrolli on iso. Myös olen lukenut siitä, että ilman vanhempien lupaa opettajille on annettu niin kuin lupa, tai siis pakotettu asentamaan tämmöisiä niin kuin puhelimen seuraussysteemejä, että saadaan opettaja pitäisi kerran kuussa katsoa, että mitä kaikki lapset somessa seuraavat. Et en tiedä miten laajaa tämä on, mutta koko ajan semmoinen niin kuin kontrollia laajennetaan lapsiin ja nuoriin. Ja sitten myös totta kai kansalaisuuskasvatus, että pojat täytyy saada armeijaan tavallaan tätä reittiä. No en nyt mene kauhean pitkälle tähän sukupuoleen, tämä liittyy mun väikkäriin. Ja totta kai tässä on taustalla myös tämmöiset traditionaaliset sukupuoliroolit, että nyt on, jotka sitten ehkä tämmöisessä sotatilanteessa vielä menevät kauemmaksi toisistaan, että naisen on tärkeää synnyttää nyt uusia sotilaita ja pitää yllä sitä kotirintamaa. Ja myöskin Kreml on tavallaan aseistanut sen sukupuoleen. Lännessä on tämmöisiä homoja ja transuja vaan, ja niillä nimityksillä on myös Ukraina armeijaa niin haukuttu. Ja itse ollaan semmoisia oikeanlaisia konservatiiveja tässä asiassa. Ja myöskin tämmöinen Rodina-maat, ehkä muistatte tämmöistä Neuvostoliiton propagandajulisteista, niin sen käyttö on lisääntynyt niin mediassa paljon. Ja naissotilaita ei olla nähty taistelussa Venäjän puolella toisin kuin Ukrainassa. Että se kertoo myös ehkä siitä, että Venäjän sisäinen tarina ei nyt tällä hetkellä kestäisi ehkä semmoisia kuolevia naissotilaita, koska se oma tarina pohjautuu niin vankasti semmoisiin traditionaalisiin perinteisiin sukupuolirooleihin. Ja mitä sitten on niin kuin vastarintaa, niin varmaan ensimmäisenä moni on lähtenyt maasta ja patriottinen kasvatus on yksi syy. Halutaan vähän parempaa tulevaisuutta lapsille, että Venäjä on lähtenyt koulutusjärjestelmästä Bolognan sopimuksesta pois. Et ei se ole ihan kauhean kummosia esimerkiksi korkeakouluuraa voi enää kohta tehdä. Sitten se on se Eurasia, se alue, missä voi tehdä tieteellistä uraa. Ja järjestöt ja vanhemmat ovat taistelleet aktiivisesti propagandaa vastaan ja saavuttaneet joitain tavoitteita. Tässä on niin kuin avainasemassa ollut opettajien liitto, jonka nyt johto joutui jo lähtemään maasta pois, mutta saivat kerättyä 600 000 allekirjoittajan adressin, että tämmöistä propagandatunnilta poistettaisiin joitain Ukrainaa koskevia kommentteja. Ja siinä onnistuttiin, tavallaan vallanpitäjät suostuivat siihen, mutta sitten myöhemmin kävi ilmi, että sitä materiaalia jaettiin tasaisemmin seuraaville tunneille, että se ei loppupeleissä kadonnut mihinkään, mutta silti tämä esimerkki kertoo siitä, että kansalaisyhteiskunnalla on jonkinnäköistä neuvotteluvaraa, että tämä kontrolli ja painostus on koko ajan vähän semmoista tasapainottelua. Kuitenkin sitten esimerkiksi äidit, jotka nyt perinteisesti enemmän sit lasten kasvatuksesta ja koulutuksesta vastaan, niin heidän tuki on kuitenkin sitten Kremlille hyvin tärkeä. Jos syntyisi just tämmöinen niin sotilainen äidit iso liike ja vaikka oppilaiden vanhemmat lähtisivät siihen mukaan, niin sitten oltaisiin ongelmissa. Mutta toistaiseksi kyllä tämä niin läpi menee ja pahentuu koko ajan. Ja ehkä niin suurimpana vastarintana voidaan nyt miettiä, onko tämä nyt sitten vastarintaa vai ei, mutta ehkä tämä on niin yksilön vastarintaa, olisi tämmöinen sabotaasi. Et monet opettajat on tehnyt, ja monissa luokkahuoneissa on nykyään kameratkin, että seurataan opettajat, nämä varmasti pidetään. Ollaan sitten keksitty tämmöiset, laitetaan propagandavideot pyörimään ja laitetaan äänet pois ja tehdään jotain muuta. Ja monet sitten oppilaat kanssa puhuu, että no mä katsoin puhelinta tai mä katsoin ikkunasta ulos ja asia menee niin korvien läpi. Ja näiden tuntien sisältö, niin se on aivan jostain, sitä haukutaan, että se on kuin 30-luvulla, että sillä ei ole mitään niin kuin tekemistä todellisuuden kanssa. Että just oli tämmöinen isänpäivätunti, jossa sitten liittyy isän kunnioitukseen, isän rooliin perheessä.
joka on niin tavallaan aika älytöntä, että Venäjällä on yli 50% perheistä on isättömiä. Oppilaat just kirjoitti johonkin YouTube-kommentteihin, että on niin naurettavaa, että meillä on 30 oppilasta luokassa, kellä ei ole isää, ja sitten pidetään tämmöistä propagandaa ja pitäisi olla sille. Niin ei tää niinku, niille kauheasti kosketuspintaa todellisuuteen, ja tavallaan ehkä vastarintana on myös semmoinen väheksyntä ja naurunalaiseksi tekeminen. Nauretaan tällä niin hyvin pompöisille materiaalille. Sitten on myös tämmöinen passiivisuus, ehkä laahataan jalkoja siellä lipun nostossa ja myöhästyllään tunnilta ja ei tulla ollenkaan. Ja myös ehkä just tämmöinen överiritualismi, että sitten ollaan niin näin. Et sitä voi ehkä tulkita myös vastarinnaksi. Mutta kaikkinensa tämän tyyppinen vastarinnat, siitä puhutaan semmoinen hiljaisena vastarintana. Mutta mikä siinä on ehkä hyvää, että kuitenkin iso joukko ihmisiä jakaa, tekee semmoista vastarintaa, hiljaista vastarintaa, ja se voi sitten, kun poliittinen tila vähän tilaa vapautuu, niin se voi muuttua hyvin äkkiä myös näkyväksi. Ja mitä mä oon tarkastellut vuoden ajan näitä, niin semmoinen suora aktivismi on vähentynyt samaan aikaan, kun niin painostus, repressio on niin koventunut. Ja mitä sitten? Tässä on ehkä enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, mutta minkälaisia kansalaisia nykyinen kasvatus tuottaa? Ei tämä nyt ikinen Neuvostoliitossa on toiminut ihan hirveän hyvin ja näyttää siltä, että enemmänkin oppilaita tosi paljon ärsyttää, varsinkin yläkoululaisilla muutenkin ihan tarpeeksi niin koulussa hommia, ja näiden tuntien ansioista maanantait venyy monella 9-tuntisiksi, niin ihmisiä lähinnä ärsyttää tämmöiseen, niin täytyy osallistua. Ja samoin opettajat monilla alueilla eivät saa rahaa näistä tunneista. Ja on just puhuttu, että vaikka olisi kuinka patriottinen opettaja, niin siinä vaiheessa kiinnostus loppuu, jos tunneista ei makseta yhtään mitään. Mutta sitten toisaalta tämä propaganda on niin vahvaa ja kaikkialta tulevaa, että kyllä se niin jollain tavalla varmasti vaikuttaa siihen maailmankuvaan. Et kyllä se ehkä jotain pientä jää päähän, ja mitä mä oon miettinyt, niin kyllähän tämä nyt ainakin kasvattaa taas semmoisen niin sukupolven, jolle on niin normaalia se elämä, että semmoiset kaksoisstandardit, kaksoiselämä, että julkisesti ollaan näin, koulussa ollaan näin ja kotona ollaan sitten ehkä eri mieltä. Samoin vanhemmat aika paljon hyssyttelee lapsia, että mä tiedän, että sä saat olla tuota mieltä ja ole sitä mieltä, mutta please, oo koulussa vähän hiljaa näistä asioista. Niin kyllä se jatkaa sitä semmoista ihmisen kuvaa, mitä niin Neuvostoliitossakin on syntynyt. Ja just tämmöinen niin myöhäisneuvostoliittolainen ritualismi on palaamassa. Ja monet ihmiset näkee myös tavallaan vertaavat sitä siihen. Ja ehkä se mun tutkimuksen keskeinen osa tulevaisuudessa on, että miten tämä patriotismin kehikko nyt vaikuttaa sitten asevoimien ja henkilöstöresursseihin tulevaisuudessa. Millä tavalla tästä saadaan työnnettyä vai saadaanko ja pakotetaan ehkä uudenlaisiakin ihmisryhmiä sitten armeijaan. Ja hyvä kysymys on, että mihin asti tätä koulupropagandaa siedetään. Ja eilen puhuttiin, Jussi puhui siitä, että tavallaan jos tämä huono menestys jatkuu sodassa, niin tämä voi olla ehkä tämmöinen koulupropaganda-asia, jota kannattaa niin kuin tarkkailla, että sieltä varmasti rupeaa näkymään niitä merkkejä ensimmäisenä suunnilleen, että jos muutosta on tapahtumassa. Ja myöskin tämmöinen patriottinen kasvatus on täysin, mikä tällä hetkellä on olemassa, niin hyvin niin kuin Putinin henkilöitynyt ja Putinin niin kuin tekemä systeemi. Voi olla, että koko systeemi romahtaa sitten Putinin myötä. Toisaalta jos tulee joku vähän samantapainen hebo sinne, niin miksi sitten laittaa alas näin pitkälle vietyä toimivaa systeemiäkään. Mutta huonolta näyttää, että koko ajan on kiristynyt vuoden aikana tämä systeemi ja muuttuu yhä
parlamentaarisemmaksi ja jäämme odottamaan, että mitä tästä seuraa. Kiitos. Kysymyksiä? Onko kellään? Joo, kiitos erinomaisesta esityksestä, onkin mielenkiintoista ja huolestuttavaa. Semmoinen kysymys, mitä olen miettinyt koko paljon tämmöisessä patrioottisessa kasvatuksessa ja erilaisissa asioissa, joita tässä esittelit, niin käytetään tämmöisessä, että tuodaanko siellä esille esimerkiksi jotain, kuinka vahvasti tämmöistä kontra-ajattelua vaikka, että me olemme Venäjä ja me emme ole Yhdysvallat tai me emme ole markkinatalous tai tämän tyyppistä, vai onko se, keskittyykö se enemmän sitten tämmöiseen oman maan luomiseen vai tehdäänkö sitä tämmöisen vastakohdan avulla? Kyllä tehdään vastakohtia, että siellä on aika rankkaa haukkumista ja uhkakuvia. Kyllä länsimaat ja NATO ja Ukraina ja Amerikkahan nyt se perinteinen vihollinen, mutta joo, siis todella vihaa nostattavaa materiaalia, joka on ehkä myös sitten huolestuttavaa. Ja monet lasten psykologit ja muut on sanonut, että tavallaan kyllähän tämä kasvattaa myös aggressioita nuorissa ja omassa yhteiskunnassa. Mut toisaalta voisiko se sitten kääntyä myös toisinkin päin. Luin kanssa yhden pienen jutun, että joku koulupoika oli toista mottassut turpaan pihalla ja sanonut sitten opettajalle, Putinin sanoi, että tämä oli ennaltaehkäisevä isku. Mutta joo, kyllä länsimaista puhutaan aika natseina ja kaiken maailman historian sotarikokset ja muut niin tavallaan yhdistetään sitten johonkin semmoiseen abstraktiin länteen niin kaikki. Joo, ole hyvä. Miten tuo sodan alkuvaiheessa tapahtui tämä massapakeneminen Venäjältä, tämä aivovuoto niin sanotusti, niin tukeeko se tätä Kremlin agendaa sitten siitä, että voi mahdollistaa sen, että näitä eriäviä mielipiteitä on vähemmän, jolloin on hyväkin asia, että ne lähti maasta, jolloin tämä sisäinen agendan syöttäminen kansalaisiin parempaa vai voiko se kääntyä sitten jossain vaiheessa kuitenkin vastaan, kun maailma on verkottuneisuudempi ja näin, niin ne ihmiset, jotka ei usko, niin kuin sanoit tästä kaksoselämästä, että ne sitten saa sitä syötettä ulkomailta, niin mikä tämä mahdollisuus tässä kulttuurillisesti tai Venäjällä on tällä tulevaisuudessa? No, kyllä, en mä usko, että sitä nyt nähdään niin huonona asiana, että tavallaan mitä mediassa on puhuttu ja puhuttiin niiden Medvedevit ja muut, että tavallaan nähdään, että hyvä, että ne petturit lähti. Ja aika paljon patrioottisissa piireissä näkyy myös sitä, että hyvä asia. Siinäpähän lähtivät. Tavallaan, että maahan täytyy jäädä pelkkiä patriootteja. Ja varsinkin näistä lopuista, jotka nyt on jäänyt, niin tavallaan on pakko olla patriootteja. Saa kyllä lähteä sitten menemään, jos ei kiinnosta. Mutta vaikea sanoa, miten tulevaisuudessa. Kyllä mä luulen, että maasta tulee lähtemään vielä paljon ihmisiä. Ehkä tässä sama kuin eilen sanoin, että alueelliset erot on suuria, että kyllä vaikuttaa siltä, että niin kuin Etelä-Venäjällä ja Siperiassa, Burjatiassa ja muussa, niin nämä esimerkit on aika paljon rankempia kuin sitten jossain Moskovan keskustan kouluissa. En tiedä, osasinko nyt vastata ehkä kysymykseen, mutta kyllä tässä niin kuin opetuksen sisällössä myös puhutaan ehkä jonkun verran semmoista sisäisistä pettureista ja ihmisistä, jotka eivät ole patriootteja. Tähän jatkava tulee kommenttikenttään kysymys. Nykylasten vanhemmat ovat sitä liberaalia ikäpolvea, jotka kasvoivat vapaammassa ilmapiirissä oman lapsuutensa. Mikäköhänlainen vaikutus heillä on tähän nuorempaan polveen ja juurikin noihin kaksoistandardeihin? Vai voittaako vihollinen propaganda? Tosi hyvä kysymys. Siis kyllä mä luulen, että perheellä on kuitenkin sit isompi vaikutus kuin virallisella propagandalla. Ja vanhemmat on tosi huolissaan tästä ja monet on saanutkin sitten, näähän ei ole niinku oikeasti pakollisia nämä tunnit. Et jos ihminen tietää oikeutensa ja jaksaa vähän kiistellä ja taistella koulujen kanssa, niin lasten ei ole todellakaan pakko mennä sinne. Mutta ehkä mikä on tässä niinku huolestuttavaa, että
yliopistoihin ja muihin on alkanut tulla, että saa lisäpisteitä, jos on osallistunut patrioottiseen toimintaan. Tai vapaaehtoistyöhön, mutta kun kaikki vapaaehtoistyö on nykyään sotaa tukeva, niin periaatteessa ikäpolvet kyllä pääsee tähän sotaa tukevaan työhön kaikki. Mutta kyllä mä luulen, että enemmän kuin semmoinen virallinen totuus, niin semmoinen kaksoistotuus vaan tietyllä tapaa lisääntyy. Ja perheessä jutellaan paljon, että mikä on oikein, ja monet opettajat sitä myös tekee. Mutta sitten just tsempataan lapsia, että esittäkää, menkää rituaaleiden mukaan, että olette itse turvassa. No, ehkä jatkokysymyksenä nyt just selkeästi niin kuin esitit, niin se kontrasti ehkä sen propaganda ja sitten sen ehkä nuorison näkemyksen kanssa on aika iso, niin tämä varmaan kertoo sekä aika kunnianhimoisista tavoitteista sen propagandan osalta, että sitten ehkä myöskin tilanne ymmärryksen niin kuin puutteesta. Miten hedelmällisenä sä pidät tätä maaperää ylipäätään, jos mietitään, että miten se sitten uppoo siihen kansaan? En usko, että se niin kuin nykynuoriso uppoo. Siis lapset on itse tai nuoret on itse huolissaan siitä, tai ovat sitä mieltä, että heihin se ei niin kuin uppo ollenkaan, mutta he ovat sitten huolissaan niin kuin vaikka pikkusisaruksistaan. Että ykkös-, kakkos-, kolmosluokkalaisille tämmöiset tarinat menee ihan eri lailla läpi kuin yläkoululaisille, joilla on niin kuin kehittynyt jo se kriittinen ajattelu. Et se ehkä on vähän sit pelottavampi ajatus. Mutta en tiedä, miten pitkälle tätä myös voidaan viedä, että Natsi-Saksassahan ajateltiin, että, ja Venäjällä on myös tämmöisiä puheenvuoroja, että tavallaan perhe on nyt se heikoin lenkki tässä patrioottisessa kasvatuksessa. Ja sama oli tavallaan, luin Hitlerjugendista kirjan, niin tavallaan siellä ruvettiin kiristämään sitä, että enemmän lapset niin valtion hoiviin pois perheestä, missä ne niin kuin saa tätä kaksoisajattelua ja muuta tietoa. Ja ehkä se niin kuin Venäjällä nyt näkyy, että esimerkiksi tämmöiset patriottiset kesäleirit on tosi pitkiä, saattaa olla kuukauden pituisia. Lapset oikeasti otetaan sinne hoiviin. Ja joo. Ehkä se kosi on jonnekin muille tielle. Mutta onhan tämä sisältö niin vanha-aikaista, että se ehkä se niinku pikemminkin kertoo siitä, että niinku valtion johto elää niinku aivan jossain omassa kuplassaan, millä ei ole mitään niinku kosketusta enää siihen niinku normaaliin suht koulutettuun kansaan. Mutta tämmöisillä niinku repressiokeinoilla ja vankilalla uhkailulla ja vankilaan laittamisella ja suurilla sakoilla ja erottamisilla niin saadaan kyllä kuitenkin sitten semmoinen rituaalistinen tuki pysymään yllä. Joo. Tuossa ensimmäisessä kysymyksessä kysyttiin tuosta niin vastakkainasettelusta ja propagandasta, niin minkälaista kuvaa Ukrainan kansasta niin maalataan tässä yhteydessä? Puhutaanko veljeskansasta, mitä ollaan vapauttamassa vai tämmöisestä länsimaisesta kansasta, mikä pitää puhdistaa tai jotain vastaavaa? No varmaan sodan alussa, kun oltiin menossa vielä sinne Kiovaan, niin puhuttiin että tavallaan veljeskansasta ja jotenkin harhaa johdetusta kansasta, mutta nyt se puhe on ehkä enemmän sellainen niin kuin Donbassin alueella. Ja niistä puhutaan, että he ovat niin kuin venäjänkielisiä ja oikeastaan että se on meidän historiallinen maa ja ne ihmiset pitää nyt raukat sieltä pelastaa. Ja se on aika rankkaa tekstiä, mitä lapsille tarjoillaan. Että esimerkiksi tilannetta verrataan, että mitä sinä tekisit, jos koulusi tulisi niin kuin kouluampuja. Että nostaisitko peace-kyltin eteen vai niin kuin, iskisitkö ensin. Että tavallaan hyvin myös ehkä voisi kuvitella, että tämä on pelottavaa pienille lapsille. Nostattaa paljon tunteita ja muuta. Mutta joo, ukrainalaisista puhutaan enemmän niin kuin omana veljeskansana tai omana kansana ja ehkä alleviivataan sitä venäjänkielisyyttä ja heidän oikeuttaan puhua venäjän kieltä. Mutta kyllä siellä nyt sitten Ukrainan tämmöistä regiimistä puhutaan niin neonatseina ja tavallisena natseina ja ehkä niin kuin narkkareina ja muuna, niin ei näissä lasten tarinoissa ole.
Mutta jotenkin siinä on sitten, että 2014 jos tapahtui tämä vallankaappaus Ukrainassa ja natsit pääsivät valtaan. Aika niin kuin samanlaista tarinaa. Tavallaan niitä on hyvä katsoa niitä lapsille suunnattua propagandaa. Että tavallaan sen maailmankuva sanotaan aika suoraan ja simppelisti sitten niissä. Onko vielä kysymyksiä? Ja. Valtionjohdon kuplautuminen Venäjällä on ollut herättänyt paljon keskustelua, että Putin olisi päätynyt jotenkin siihen kuplaan, niin onko tämä nyt aidosti uusi ilmiö, että se valtionjohto on nyt vasta eristäytynyt niin tavallisesta kansasta, vai onko tämä vain normaalia, mikä on ollut Venäjällä jo aikaisemminkin, ja nyt se vaan nostetaan uutena, tai olevinaan uutena kissana pöydälle? Kyllä mä luulen, että se on aina elänyt niin omaa elämäänsä kansasta erilleen, mutta varmasti niin kuin Jussi sanoi, niin kyllä niin korona-aika ja Putinin Putin bunkkerissa niin on tuonut ehkä vielä tähän semmoisen uuden lisänsä, mutta eihän siellä nyt ikinä valtionjohtoa missä tavallisen kansan parissa olleet lapset on eliittikouluissa ja ulkomailla, että ei varmasti ole niin kosketuspintaa tämän tyyppisiin maaseutukouluihin ja muihin. Sukupuolirooleista mieleen, mitä sitä esittelit, niin sitten niin meidän mediassa esimerkiksi niin sotilaiden äidit ja järjestöistä ja siihen liittyvästä myös niin sotilaiden puolisoiden tai vankin niin liikehdinnästä niin kerrotaan, niin onko tämä kuin siis iso äänenpaino tai voimakkuus venäläisessä yhteiskunnassa vai onko se se hegemoninen ajattelutapa sillä tavalla esitetty, ne on tosi selkeät ja ihmiset ovat sitoutuneita niihin rooleihin? Mä luulen, että se on aika isoa se toiminta, mitä he tekevät, mutta sitä pitää tällä hetkellä tehdä tosi salassa. Et ihan eri tavalla kuin Tšetšenian yhteydessä, niin he eivät saa silleen. Silloin he pääsivät mediaan ja heidän tarinansa kerrottiin ja nyt se on täysin hiljennetty ja vajennettu. Ja mun mielestä jossain vaiheessa sotilaiden äitit tässä pääsivät ulkomaalaisten agenttien listalle. Ja mä en ole ihan varma, että nyt nykytilanteesta jotenkin pääsivät sitä pois, mutta tosi tarkkoina saavat olla, että eivät riko nyt lakia. Ja aika hissukseen tekevät sitä työtä. Mutta sitä on tosi paljon, mutta vaikea sanoa, että voisiko se nyt nousta semmoiseksi samanlaiseksi. Ei varmaan voi nousta samanlaiseksi voimaksi, mitä Tšetšenian yhteydessä. Niin repressio jyllää voimakkaasti, mutta tekevät kyllä sitä työtä ja se varmaan tulee kasvamaan. En tiedä, voisiko sitä kautta sitten kuitenkin tarpeeksi iso massa saavutetaan, niin tavallaan mobilisoitua naisten ryhmittämä sotaa vastaan. Vielä. No, ehkä tää oli tässä, mutta joo, mä toivon, että mulla on tää artikkeli tuossa kesän mennessä alkaa olla valmis ja sit voin esitellä vielä parempia johtopäätöksiä, mikä tämä tilanne on. Tavallaan tämä on myös ollut vaikea tutkimuksen aihe, koska se muuttuu koko ajan ja koko ajan tulee uusia juttuja. Jos sodan alussa niin, oltiin huolissa näistä propagandatunneista, niin just mobilisaation kun alkoi, niin aiheet myös vaihtui, että yhtäkkiä niin kun opettajia painostettiin jakamaan näitä kutsuntalappuja ja kouluihin laitettiin tämmöisiä kutsuntatoimistoja ja myös opiskelijoita sai näitä kutsuja ja tavallaan se muuttui vielä astetta niin kuin vakavammaksi taisteluksi enemmän hengestä kuin pelkästään niin kuin propagandaa vastaan ja näin. Ja ei tää varmaan niin kuin, tarina ei ole vielä lopussa. Tää muovautuu ja kasvaa valitettavasti koko ajan ja repression keinot lisääntyy ja niitä saadaan vakiinnutettua. Kiitoksia.